video. Ja tulee TikTokkiinkin. Enkä tiedä mitä tästä tulee. 3 minuuttia voin vähintään puhua. Tässä näkyy mun ohjelma. Ollaan tehty tämä yhdessä mun ohjaajan kanssa. Ohjaajalla on laaja kokemus näistä projekteista. Ja yhdessä ollaan tässä vähän katseltu tätä maailmaa ja oikeastaan aika monta eri maailmaa. Mä nyt kerron teille vähän näistä maailmoista ja minkä näköistä niiden kanssa on ollut. Tänään tässä on ohjelma. Eli Lego-maailmoista vähän. Lego-maailmalla mä ajattelen niin, että tuossa on ainakin historiamaailmaa näkyvillä ja sitten on lentämisen maailmaa ja kaupunkimaailmaa ja sitten ollaan tekemässä tämmöistä rantsua tuohon ja sitten aika komea art-leikkiä. Sitten ja näitä voi tietysti kaikkea yhdistellä ja saada sitten luotua niitä omia haavemalleja. Aallot rakentamassa. Jaakka särkkää. Sitten me oltiin Legolandiassa nyt. Mä olen erittäin iloissani, koska mä oon halunnut sinne aika pitkän aikaa jo. Kohta mä kerron, että ensimmäisiä paketteja mä en mikään muista. Ei oikeastaan semmosia henkilöitä, kenet vois kysyä, että siskon kanssa sieltä samoilta ikävuosilta, mutta tuskin muistaa, jos mä sieltä veikkaisin, että 0-vuotiaista. Katsotaan, joku varmaan saattaa tietää. Katsotaan se. Sitten meillä on tämmönen haaste vielä tohon. Mä en ole näitä YouTube-videoita nähnyt, mutta mä kysyin 8-vuotiaalta, joka on jotain käyttänyt, mutta meillä ei harrasteta näitä. Hän harrastaa kuulemma ja katsoo, mutta lähes määrin, koska mä en ole niitä itse nähnyt hänen juuri katsoa hänen TikTokia. En koskaan itse kokeiltu sitä. Katsotaan mitä tulee. Mut ainakin kaverit sanoo, että ne ei sinne TikTokiin mene, niin mä sit pistän YouTubeen. Ainakin. Ja tarkoitus olisi, että aina mä purkitaan tämän yhdellä. Ei mitään messäkään, mitään editointia, koska mä en yksinkertaisesti osaa. Mitään saa antaa. Mä oon kuminauhalla laittanut kameran kiinni tuohon tyttären puhelimeen. Siinä ei ole SIM-korttia. Ja me ollaan täällä maaseudun rauhassa. Meillä on täällä nyt tää maailma. Käydään se läpi ja sitten katsotaan mitä olette mieltä. Tästä on se, niin kuin mä sanoin, niin meillä ei ole avaukset 2014. Voi olla aikaisemminkin. 2013-2012 sarjaa. En ole ikinä niitä oikeastaan kattonut, mutta nyt päästiin Legolandiin, niin siellä tulee ehkä vähän sitten siellä museon kautta. Ja tässä on katsellut sitten Lego Masteria ja mulla olisi täällä Vilmarilläkin olisi varmaan, että joku paketti, jos ei ole, niin mä voisin mielelläni lainata tai heittää sitä kokoelmiin, jos sattuisi tulee semmoinen. Tätä pakettia ei olisi. Mulla on säilyttänyt mun leikot aika hyvin. Varmaan äiti ja isä on syytä siihen. Mut ei siskon barbit kyllä. Jotain säilynyt. Ja mä nyt ehkä varmaan nää on niitä vanhimpia. Ehkä nyt hirveesti olla edes katsottu tai koottu. Niitä on niin vaikea kootakin. Tai no, tottahan ne ei semmoinen osa. Teistä on aika hienoinen, josta meni koko ajan menestä kutsutaan eri. Ja niin mulla oli tämmönen, me lähdetään tosta liikkeelle, eli tää oli jakso 1. Ja sit mun ohjaaja antoi mut tämmösen. Ja tässä on sit nyt tällä kertaa näin. Ei todellakaan voi selittää. Sitten puhutaan jo sammuneesta tähdestä. Muuten nyt vasta huomasin, että en tiedä yhtään mitä mun ääni kuuluu, ja koska mä en aio tätä leikata yhtään, niin varmaan saa palautteena, mitä homma meni. Mutta siirrytään tänne. Tässä on vielä, mulla on itse asiassa tähän tubetukseen, niin mä oon tosiaan joskus nähnyt jotain kissavideoita. Mut sitten mä oon tutustunut tähän tubetukseen sen takia, että mun tytär lukee. Ja Ella ja Helmi, hän on näyttänyt
joutunut tekemään isommalle porukalle tämmöisiä vähän suunnitelmia. Joskus ehkä mä oon kuvattukin, mutta sen ei saatu sitten. Onko sortia ammattilainen? Nyt mulla on maailman paras kuvaaja. Ja varmaan opitaan ekaa kertaa ikinä. Tätä ei olisi testattu suunnitelmaa tehdä. Mun Ellalle ja Helmille tosi paljon kiitoksia. En olisi uskonut, että blogaamisen kautta, blogaamisen kun varmaan tein semmoinen sosiaalisen median kautta kuitenkin meillä on se kirjailukko. Se oli ihan loistavaa, koska ei se lukeminen, että se täytyy oppia kuitenkin. Kuinka tehtäisiin elementtejä laittaa toiseen päälle, niin kyllä se lukeminen sit kuitenkin voidaan pohjaa katsoa, että Legolla ei osaa. Ja muuten Legolla kaikki saa tehdä ihan mitä vaan. Tässä meidän kaupunki on niin kuin noin 70-luvulla korjaa.